Sulla mitä? On. Missä? Takakontissa. Miten venataan? Käydään katsomaan. Tässä se on. Jumalauta. Älä muuta sanaa. Mutta on näin hyvässä kunnossa. Tää on ihan priima yksilö. Mitäs vuosimalli tää on? Tää on 87. 87. Kyllä ihan parhaat mitä mulla on ollut. Okei. Mistä päin tää on tullut? 10 vuotta sitten meikälle tuli Intiasta laivalla. Okei. Sulla on minkälaisia ongelmia? Ei oikeastaan, että välillä pitää pientä kitinää, mutta pari mojovaa kopautusta, niin sekin kyllä lakkaa. Okei. Ja mitäs ylläpitokulut? Ei oo kovin kummoset, että ihan säännöllisellä pikkuhuollolla selvii hyvin. Okei. Hei, ja sit mun kannattaa tonne auto. Sait just kaupat. Alright. Vittu, et painaa. Joo, se on paljon painavampi kuin miltä se näyttää. No selvästi. Mitäs tuo paperi? Mitkä helvetin paperit? Kai sen ymmärrät, että jos sä kiinni jäät, niin sä oot täysin omillassa. Eikä tota tapaamista ole koskaan tapahtunut. Hyvä. Sopii mulle kans. Yksi kyssäri vielä. No minkälainen? Miksi sä kutsut tätä kaveria? Sonuks. Sonuks. Jep. Mä nimesin sen Sonuks ekan päivän, kun mä sen sain. Se vaan jotenkin näytti sieltä. Sonu. Mitä vittua? Älä tosta välitä, tapahtuu jatkuvasti. No niin. Saatana hintu. Ei se ole tässä. On sun luvan liikkuu, saa.